ihan hauskahan täällä on ollut. Täytyy kyllä myötä näin. Liian lyhyt. Hyvät toimintapisteet ja prohaikki ja riihitys oli kans mielenkiintoinen. Kuitenkin riihitys, vaikka ei sen niinku välttämättä mukavuutta, mutta muuten se jää kuitenkin kaikista parten mieleen. Ihan mukavalta vaikuttaa, että on paljon rakennelmia ja säät on ollut hyvät. Ja... meillä kaatu tuolla alaleirikeittiössä kaikki kaapit ja kaikkia. Oh, I think it's wonderful. Jollailu ja muu tämmönen, niin se on ollut ihan ykkönen. Illat. No täällä on niin hauska olla ollut illalla. Ruuat on ainoa, mistä kaikki on valitellut, minun mielestä. Mikä ruuissa vikana? Ei saa tarpeeksi. Mielettömän hauska, kauhean kivaa, hirveästi ihmisiä. Tutustuu uusia ihmisiä ja oppii vähän erilaisia elämää.